President of Riders. Joo. Pitäisikö hakea tuonne vähän tavaraa? Joo, että ne saa tehdä lisää paperia. Onko täällä kaljaa? What's your poison? Pistä yksi viski siitä vaikka. Kiitos. Heippa. Jos millä sitä lähtisi ajelemaan? Ei tuolla pizzaskootterilla viitti. Pati. Rossi. Mennään tuolla kyykkypatilla. Heti laitettiin pountia vaan. Oi saakeli. Nodii. Läppärille. Sieltä vähän roinaa hakemaan. Resupply. Steel supplies kyllä. Mistäkään ja mitäkään pitää käydä hakea. Panssaroutuja, pakettiautoja, mitä pitää korkata. Melkein osu. Melkein suoraan keula. Pääsiskään tuosta. Jaksaa, vedä. Onko täällä ketään? Ei ollut tuo. Pitää hakea se pyörä takaisin tuolta. Drop your weapon! En taida. Pääsiskään tuosta oikoon? Ei pääse. Oi! Oho. Huppista keikka. Where is my bike? Where is my bike? Oho. Melkein osataan se. Ei. Vai onko se tuolla ylhäällä? Ei se ollut tuokaan. Oho. Kuoli niitä. Siinä. No nyt ne karkaa. Siellä se menee. Ehkä olisi pitänyt ottaa joku toinen menopeli tähän hommaan. En mä jaksa enää tätä. Saako tämän unohdettua?